oikean jalan syöttö löytää laidalta Parfit Williamsin. Parfit Williams lähtee haastamaan. Pennanen, seinäpeli Parfit Williamsin kanssa, joka TPS-boksissa pallo kohti maalia ja maalivahti Koposen kautta. Ilveksen ottelu ensimmäinen kulmapotku. Aktiivispelaamista Alamylmäeltä. Endiaje vasurin pallo löytää Larssonin linjan takaa. Tauja pystyy tilanteen puolustamaan. Larsson antaa edelleen painetta hommaa pallon Ilvekselle. Alamylmäki ei pääse laukomaan, mutta siinä on Rike Niemisen pilli soi. Ja aivan sitä rangaistusalueen rajalta Ilves vapaa potkun saa. Petteri Pennanen ja Lauri Alamylmäki. Kummalta laukaus lähtee lähellä maalia. Ollaan Alamylmäki. Kova laukaus, mutta se menee tällä kertaa päin Koposta. Etäisyys niin pieni, että virheessä siinä ei ollut kyse. Hyvin huomattu siinä erotuomari Niemiseltä. Takaviistoon Pennanen pääsee yrittää viimeistelyä. Viimeistelyä hieman hepposeksi, kun tulee maalivahti Koposen torjuttaviin. Hyvä tilanne kuitenkin Ilvekseltä. Parfit Williamsin takaviisto syöttö hyvälle alueelle tulee Pennaselle siinä. Sundman. Vaikea pallo Pakkaselle, joka ottaa hämäläiseltä kopioidulla tyylillä pallo haltuun. Aika korkealla takavasara tatsilla. Riski ei saa palloa siinä Ilveksen linja edessä haltuun. Miettunen Virtanen ja nyt on suurissa vaikeuksissa Ilves maalivahti. Ei joudu siinä rikkomaan. Pajula yrittää laittaa pallon tyhjään maaliin ja siinä tulee oikea-aikainen tärkeä blokki. Vielä Ilveksellä vaikeuksia. TPS-hyökkäys jatkuu. Sundman yrittää pelata Pajulalle siihen linjan väliin. Tärkeä teko ranskalaispuolustajalta, joka nyt vaihtaa vasemmalla jalalla puolta mäen päälle. Hyvä ratkaisu pienen paineen alasena. Endi Aijalta Haarala pystyy pitämään pallon kentällä ja haastaa Sundmania. Mäenpää. Musa. Ja löytää hienolla syötöllä Mäenpään, joka on hyvällä alueella. Pallo takaviistoon ja siinä on äärimmäisen lähellä ottelun avaus. Maali katsoi jo tuosta monitorin kuvasta, että meneekö pallo maaliin. Siinä saadaan uusintaa. Mäenpää pääsee hyvälle assistzonelle. Pallo takaviistoon. Larssonin pusku jää siinä tilanteessa ylärimaan. Epäselvyyttä. Puolustajien ja maalivahdin välillä yhteistyössä. Siitä on meidän pari tilannetta Tepsille siunaantua, mutta ottelun melko suvereenisti kotijoukkueen hallussa. Musan seuraava syöttö lähtee kohti Larssonia. Koponen on tullut sieltä rangaistusalueeltakin jo ulos. Ja Haarala saa laitettua irtopallosta pallon maaliin. Kotijoukkueen Ilves menee johtoon. Santeri Haarala laittaa pelin yhteen nollaan. Uusinnasta jälleen nähdään. Mielenkiintoinen tilanne. Siinä Larssonia haettiin. Koponen pääsi ensimmäisessä tilanteessa väliin, mutta pallo tippuu. Siinä sitten Haaralan ulottuviin Musan jälleen hyvä syöttö. Koposen pusku tippuu juuri siihen Sundmanin ja Taviahin väliin. Kumpikaan ei pääse palloon. Haaralalla helppo työ syöttää pallo tyhjään maaliin. Ja kotijoukkue Ilves menee 1-0 johtoon. Hakee uusia tuulia uralleen Suomen Ilveksen ja Veikkausliigan kautta. Pennasen pallo tulee siihen, Koponen ei sitä saa haltuunsa. Rike siellä on ollut, Koponen jää kentän pintaan. On ollut melko helppoja Endi Aijalle sekä Miettuselle, kun Ilves siellä TPS-boksissa rakentaa seuraavaa tilannetta. Siitä ei laukaisemaan päästä, kun keskitys siellä TPS siivoaa. Musa. Larsson. Siinä oikea-aikaisesti Tauja väliin. Tilanne kuitenkin jatkuu Mäenpää. Parfit Williams laukoo ja Koponen pystyy torjumaan. Siinä hyvillä maalintekosektoreilla Ilves jälleen pääsee vierailemaan. Mäenpää. Larsson. Hakee siinä Haaralalle läpi syöttöä. Haaralla on äärimmäisen vähällä palloon päästä. Ilveksen kahden miehen muurille eli Larssonille ja Parfit Williamsille. Melko lyhyille pelaajille, käytännössä saman pituisille, kun siellä heitä vierekkäin kattoo. Muuri yli pallo menee ja pallo tulee sinne etualueelle. Siellä on ollut tilanteessa Rike. Meneekö pallo lopulta? Ei mene maaliin asti, vaan se menee kulmapotkuksi siinä. Rantasen toimitus etualueelle on hyvä. Siellä on Aspegren.
Roope Pakkanen, TPS-toppari. Parfit Williams, Benanen. Aspergren. Musa. Musa ei löydä omia. Anteeksi. Riski on siellä vastahyökkäyksessä, nyt on paljon tilaa. Torfig laukoo yllättävän kaukaa, se on heikko valinta ja heikko ratkaisu tässä tilanteessa, kun oli äärimmäisen paljon tilaa, mihin hyökätä. Ensimmäisen 15 minuutin aikana ollut. Rantasen toimitus hakee suoraa laukausta. Virtasella on sen kanssa vaikeuksia. Sen pystyy Lakkamäki siinä saman tien blokkaamaan. Pennanen löytää Mäenpää. Mäenpää ehtii palloon takavistossa. Alamyllymäki laukoo ja TPS-puolustajan kautta pallo maaliin. Lauri Alamyllymäki siirtää Ilveksen kahden maalin johtoon. Aivan ansaitusti kokonaisuudessa pelin tasapainon kannalta. Siinä Ilveksen oikeastaan paras paikka tällä toisella jaksolla. Siitä Alamyllymäki takaviistosta. Mielitonteiltaan pääsee viimeistelemään Pennanen siellä laidalla vapauttaa Mäenpään. Alamyllymäki odottaa takaviistossa vapaana. Laukaus vie siinä puolustajien jalkojen kautta. Menee ohi Koposen, joka toiseen suuntaan on ennättänyt heittäytyä. Kahden maalin johto on siirtänyt keskikenttäpelaaja. Ei lähde keskittämään. Takaviisto on keskikentän pohjalla hienosti operoillut Jusif Musalle, mutta siinä saman tien kun pääsin sanomaan, niin harha syöttö. Hämäläinen sen katkoja nostaa TPS-hyökkäystä. Hämäläinen saa pallon uudestaan. Takaviistoon ja sieltä viimeistelyyritys. Nyt pääsee hyvältä paikalta TPS-viimeistelyä yrittämään. Siinä Linus Rönnberg, joka on kentälle myöskin ennättänyt tulla tässä toisella jaksolla. Pahoittelut nyt vasta sen itsekin. Aspergren hieman ahdasta, mutta Felppu siitä selviää. Ristipallo Haarala, siinä ensimmäinen kosketus hieman pettää. Lakkamäki pääsee palloon väliin. Ilves saa pallon takaisin, nyt Haarala. Oikea jalan laukaus lähtee, Koponen torjuu pallon eteensä, Tavia purkaa irta pallon. Ohvo. Haastaa Aspergrenia, hyvät harhautukset ja pallo takaisin Ohvolle. Levitys Lakkamäelle. Oikea jalan laukaus lähtee kaukaa, se menee kohti maali etukulmaa. Menee taas sinne maalin takana olemaan maaliin.